Anne. Vai pitää nappaa tuolta irti. Joo. Sitten. Tuolta. Siellä huupeen. Joo. Ja tuolta. Siinä on siellä muutama ruumi vielä. Ja... Yhteisvastuukeräyksellä on aina yksi vastuupiispa ja mulla on ilo tänä vuonna olla nyt tämän yhteisvastuukeräyksen vastuupiispa ja siksi olen täällä tänään. Eli en suinkaan kerro kaikkia moottoripajoja, mutta näitä erilaisia yhteisvastuukohteita ja olen mukana sitten erilaisissa tapahtumissa. Ja osaltani yritän sitten tuoda esille näitä teemoja, mitkä on tällä hetkellä erittäin ajankohtaisia ja tärkeitä. Ajattelen, että tämä nuorten niin kuin hyvinvointi tai nuorten pahoinvointi on ollut sellainen teema, joka on ollut paljon esillä ja nuoret on tietysti, siis eri ikäiset ihmiset ovat kärsineet koronapandemiasta, mutta kyllähän se tosi paljon on koskettanut nuoria. Ja tämän vuoden yhteisvastuukeräyshän kohdistuu niin kuin 15-19-vuotiaisiin nuoriin ja minulla itselleni sattuu olemaan 3 ikäistä lasta, eli on saanut myös nähdä, että mitä se on niin kuin ihan oikeasti tarkoittanut ihan joka ikisen siis nuoren elämässä tämä tämmöinen aika, jossa semmoiset erilaiset tärkeät sukupolvikokemukset jää välistä tai koko ajan joudutaan jännittämään, stressaamaan sitä, että toteutuuko vaikka rippikoulu vai eikö se toteudu ja mitä on. Että mä ajattelen, että tämä on niin kuin ollut rankkaa kaikille nuorille, mutta tietysti erityisesti niille nuorille, joilla on jo ennestään ollut elämässä niin kuin haurautta tai joiden ei vaikka ole ollut niin hyvä olla siellä kotona, kun elämä on keskittynyt koteihin. Ja siksi musta tämä on niinku hirveän hieno teema. Ja jotenkin mä ajattelen, että tämä yhteisvastuu ja näkökulma siitä, että jokaisella nuorella, että sen ei aina tarvitse olla se oma vanhempi tai oma läheinen, mutta jos jokaisella nuorella on niinku joku, joka sitä katsoo arvostaen tai joka kysyy siltä, että miten sä voit tai mitä sulle kuuluu, niin se voi auttaa. Niin kuin meistä jokainen tietää sen myös omakohtaisesti, mutta erityisesti niinku nuorten kohdalla. Ja sen takia niin tämmöinen pajatoiminta on kyllä tosi hienoa ja mä ajattelen, että tässä myös tämmöinen yhteistyö, eri toimijoiden yhteistyö. Ja sitten näkee, että meillä on näitä tämmöisiä taistoja, niin kuin tässäkin jotenkin, että joku ihminen, joka jotenkin kokee sydämen asiakseen sen, että mä haluan tehdä näiden elämästä parempaa ja vaikuttaa, niin miten iso voima sitten sellaisessa voi olla. Mutta jo ennen koronaa joka viides nuori kärsi niin kuin mielenterveyden ongelmista ja se on melkoinen luku. Ja sanotaan, että aikuisia mielenterveysongelmista puolet jo esiintyy 14 vuoden iässä. Eli meidän energia menee niin kuin valtavasti siihen, tai meillä ei edes voimavarat riitä siihen niin kuin hoidon antamiseen, saati tähän ehkäisevään toimintaan. Ja tämähän on just sitä ehkäisevää toimintaa, ja se pitäisi saada se painopiste tähän. Mä ajattelen, että se on niinku semmoinen iso peilin katsomisen paikka, että minkä takia tämä meidän niinku elämänmuoto on mennyt sellaiseksi, että se tuntuu, että se on niinku kauhean vaativaa monille nuorille. Ja semmoista niinku suorittamista. Ja ajattelen, että monet semmoiset kouluun liittyvät uudistukset, niin varmaan olisi syytä miettiä, että kuinka itseohjautuvia, mitä on vaikka painotettu niissä monissa uudistuksissa. Kun ajattelen, että ihan niitä omia lapsia, niin ei ne välttämättä aina niin itseohjautuvia ole. Että me tarvitaan ihmisiä niin kuin siihen lähelle ja oikeita ihmisiä siihen lähelle. Lapset ja nuoret on niin kuin arvokkainta, mitä meillä on. Ja tavallaan tulevaisuus on heidän, se meidän yhteinen tulevaisuus on heidän varassa. Että tämän keräyksen vahva viesti on, että jokainen meistä voi olla jollekin nuorelle se tärkeä aika.